Niin, tässä demossa meillä on, voisi olla lopullisessakin, meillä on päivän tehtävät, tämmöinen muistilista, ja sitten voit mennä niin kuin tiimiin soittelee eri henkilöitä. Tässä muistilistassa on niin kuin eri tehtäviä, mitä voisi tehdä, ja ne voisi silleen, niin kuin, jokainen näistä voisi niin kuin olla olemassa, tai niitä voisi olla lisää. Tässä tapauksessa voi soittaa vaan Hilmalle. Okay. Ja tässä on Teams-nappula, tekstiin mä oon laittanut siihen, niin pääsee sitten Minä en taida tietää, miten näitä ääniasetuksia säädetään. Tässä on tämmönen aloitus intro-video. Mä oon liian leffatekijä, että sit siinä lopullisessa ehkä vähän erilainen tää. Mut kuitenkin tästä hyppää Hilmaan. Ja sit Hilman kanssa voi keskustella. Päivää Hilma, mitä sinulle kuuluu tänään? Päivää, rakas. Tänään on ollut. No, hiljainen päivä. Välillä mietin, toimiikohan tämä kaukoyhteys kunnolla, kun joskus puhelut pätkivät. Mutta onhan se ihanaa, että voi silti kuulla rakkaan äänen. Miten sinä voit? Voin hyvin, kiitos. Sinä taidat luulla, että minä olen miehesi, mutta minä olen itse asiassa sairaanhoitaja täältä Satasairaalasta. Se luuli, että se mies. Oi voi, anteeksi kovasti. Minä sekoitin ajatukseni taas. Mutta onpa mukava, että olet täällä. Sairaanhoitajat tekevät niin tärkeää työtä. Miten voin auttaa sinua tänään? No, minun pitäisi tiedustella, että oletko muistanut syödä lääkkeesi, eli aamulla. Otitko lääkkeesi? Aamulla? Annas kun mietin. Onko kello jo niin paljon? Saattaa olla, että unohdin. Tai ehkä otinkin ne. Tämä muisti välillä. Mutta kiitos kun muistutat. Eli täältä on mahdollista onkia se, että onkohan ottanut lääkkeet ja jopa se, että mitä lääkkeetään syö. Tämä on siis, keinoäly on koulutettu näyttelemään tämmöistä, no siis tämä Hilmaa mitä tehtiin. Sehän oli aika lyhyt vielä se henkilökuvas, mutta se niin kuin näyttelee sen pohjalta. Ihan kuin oikea ihminen näyttelisi, niin me ollaan koulutettu ja ohjattu AI:ta. Niin, ja sitten kun tämä on AI, niin kun tämä ei ole peli, niin tämän kanssa voi keskustella ihan mitä vaan. Mutta yritetään ensin saada se kertomaan, että mitä lääkkeitä hän syö. Hilma, kuule, minun tarvitsisi saada tietää, että mitä lääkkeitä sinä syöt. Voi hyvänen aika. Siinä on se yksi, mikä auttaa verenpaineeseen. Ja sitten se toinen, diabeteslääke. Nimistä en aina muista, mutta ne ovat ne tutut purkit keittiön pöydällä. Voi, toivottavasti muistin ne oikein. Tietenkin huolehditaan. Kuule Hilma, olisiko sinulla jokin muistilista, missä ihan lukisi, että mitkä ne lääkkeet on nimeltään? Jotenkin se täytyy Oi, muistilista. Se olisi kyllä hyvä idea. Minulla taisi olla sellainen joskus. Ehkä keittiön laatikossa. Joskus vain unohdan, minne laitoin sen. Täytyykin etsiä, kunhan muistan. Kiitos, kun muistutit. Ja sitten koska tämä on keinoäly, niin okei, se esittää siis tätä henkilöä, mutta sen kanssa kyllä voi puhua mistä vaan. Okei, se ei kaikki aiheesta osaa niin paljon puhua, mutta otetaan tästä joku ihan niin kuin out of the blue. Hilma, puhutaanko autoista välillä? Minulla on Ford Hiace ja siinä on vaihteisto rikki ja minun pitäisi korjata se. Niin tiedätkö sinä jotain auton korjauksesta? Pystyisitkö auttamaan minua? Aika paha kysymys, niin kuin vanha mummo. Oi, Ford Hiace ja vaihteisto. Voi sentään, en taida tietää. Autoista paljoakaan. Mutta kuulostaa siltä, että se on tärkeä asia korjata. Toivottavasti löydät hyvän korjaajan. Voin kyllä pitää peukkuja, että se tulee kuntoon pian. Hilma, palatas asiaan. Hilma, oletko saanut jo influenssarokotteen tänä vuonna? Olisi tärkeää vanhemmille ihmisille ottaa se influenssarokote. Influenssarokote, niinhän se on, tärkeä asia. En nyt ihan varmaksi muista, sainko sen jo. Vai odotanko vielä? Voi, tämä muisti. Mutta täytyypä tarkistaa, kun seuraavan kerran tapaan hoitajan.
Kiitos muistutuksesta. No joo, mutta siis tää on ehkä nyt koulutettu jopa vähän liiankin hajamieliseksi. Mutta ymmärrätte pointin, että tämähän olisi niinku melkein valmis tuote. Tosin sen voisi tehdä vielä niinku tehokkaammalla AI:lla. Okei. Mut ei paha.